vision. No niin, on se tapol. Ja tänään me lisätä sitä Ender Scrolls mappia. Ja tänään me tähän Jump Dungeoniin. Viimeksessä mä jätinkin tähän oottamaan seuraavaa jaksoa. Ja tällä kertaa mennään sinne. Joten eikä vaan mennä. Saa nähdä mikä näköinen tämä paikka on. Oh. Oh Jesus. Oh sweet Jesus. Tyntän. What do you want to do? Set spawn point. Okei. Okay. Tää on vaan niinku paikkoja vai? Ehkä vaikuttaa siltä. Ei vielä mitään hyvää paikkoja, mutta tuntuu vähän siltä, että kyllä tuun feilaamaan jossain vaiheessa. Se on vaan niinku, se on vaan fakta, että mä tulen feilaamaan. Kysymys on vaan, että milloin? Okei. Okay. Pääsin seuraavaan tasoon. Set spawn point. Okei. Okay. Ei lähtee paikka. Ei. Oh no. Tässä tuu ainakin feila. No katon nyt. Feilasin heti. Ihan hyvä. Ainakin mua spawn pointi tossa noin. No. Kela uudestaan. No. Okei, okay, mä vaan hyppäsin sojaan sit yli. Voisi ottaa mun aimeit pois. Ne ei tuu ihan kulu. En mä tiedä mitä tässä oikein tapahtuu tähän hetkellä. Okei. Okay. Okei. Okay. Okei, Oh my fucking god. Oh my fucking baby sweet. Okei, no niin. Huh. Et voi olla tosissas. Et voi olla tosissas. Oh god, no. No niin. Mä vaan heti feilasin. Tehdään tätä suostaan. Oni, okei. Okay. Soi mä en hyvästi halua puhua, kun mä haluan kato nyt, mä haluan keskittyä. Mä haluan keskittyä tähän. Eli tässä meni koko jaksoa tähän Jump Dungeon, niin... Okei, okay, niin. Pistän muuten hyppää tästä tuohon. Okei, okay, mun lakas äsken soi. Tosi on laki pitkänä vaan välillä tulee, jos siis en tiedä miksi. Niin, kokeillaan, niin, niin. Nyt, mistä sä tää kukaan lakeja? Noniin. Pystynkö mä hyppää tästä tähän? En oo... Ehkä. Voi... Siis miksi mä tämmösiä on lakipiikkeellä välillä? Mä en tiedä mistä tämä johtuu. Why do this lakipiikki go? Noniin. Käsin mien uudestaan kaa tässä ei tuis nyt lakipiikkiä enää. No näkä... Okei, okay, joo. Hyvä. Kuole. No niin, kysy, te piti kokeilla vielä, että pääsikö tästä tähän. Se vaikuttaa siitä, että se ehkä olisi mahdollista. Kun kukaan niinku, vähän niinku pääsen siihen, mutta mä en... ei se kai oo. Mä vähän niinku töömään siihen, että se on niinku... Ei, okei, okay, se oli mahdollista. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Ei toivon pitäisi vaan ohita koton kohan. Okei. Okay. Näitä cheatteja löytyy heti. Okei, okay, no, niip. Tonne pitää hyppää, ja sen kyllä tajuun. Okei, okay, okei. Okay. Okei, okay, no niin. Mihin suuntaan mun kannattaa mennä? Sitten voin mä tuohon, niinku, eteenpäin. Jos mä menen ihan tänne reunalle. Näin. Ei! Hitto. Mä pääsin siihen, mut sit mä tipuin alas. No niin. Mä vaan yhden klikkaa, että voin mä muuten ampua siellä vaan. Enkö voi vaan, koska se on kivinappi. Joo, en voi. Juu, no. Yes! Mä pääsin just siihen painettuun sitä nappia. Okei, on hyvä. Mitä sekä tapahtuu tähän hetken? Usoja. I'm the Tremere soul who protects this dungeon. I will let you go if you kill the other ones who try to get our treasures. Good luck.
set spawn pointti, totta kai. Eli siis ennenkin tänne on tullut tyyppejä. Ja toi on vaan käskynyt tappaa toisensa, että ne saa sen tössyön. Okei, hyvä. No, let's do this. Ei, okei, nyt mä kuolen näille. Mulla on mitään mahdollisuutta. Onneksi mulla on checkpoint. Oh, okei, lucky. No niin. Joo. Kai mä nyt kuolen, kun mulla on niitä aimoita päällä, kun mä en vielä en näitä nyt takas. Nyt on vaan kysymys, että mitkä mulla oli ne. Full pions, pantsit ja sit vielä tää. Näin. Kuole! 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 Miks mulla... Taisi hyvin mieleen, koska miks mulla näytti lakipiikkaa täsmäpis. Ei mun oi miestu koskaan mitään tämmösiä lakipiikkaa, mutta täsmäpis tulee. Mutta on endissä se vähän alemmassa, eikä siltikään auta. Mielenkiintoista. Noniin! Hei, kai siinä se kyyny on. Noniin, hyvä. Katos vaan. Saatiinkin se nytte. No niin, hyvä. Ja ihan hitosti kaikkee koineja ja kaikkee tuommoista. Voin ostaa uutta kamaa, hei. Voidaan mennä kamaa kattomaan, mitä siellä oikein on. No niin. Kylä. I'm coming shopping. Ja palauttamaan teidän kuninkaan. Tai Jaelen. Kyunun. Koska olette idiootteja, että niinku voin itse hakea tuosta ihan vierestä. You know. Miten sä hävitit sen tonne hiton jump dungeoniin? Miten se on mahdollista? No niin. Yes, my crown! Good job, here is your reward. Mitäs mä sain? Hetkonen, mut mun jää tää kyunu. Eikö sä hautta kyunu takas? Mitä mä sain tolt? Kai mä jotain sain. Vähän lisää koineja kai. No, mut mua on näköjään sitten kyunu. Mä otan sen mun päähän. Kuningas tapoole. Mutta jos nyt ei kumminkaan palata, toi kyunu antaa enemmän... Okei, mä pidän sen. Noniin. Kyunu antaa enemmän protectionia kuin tää. Paitsi se on kyllä fair... Kyunsi on fair protectionia, se on kyllä totta. Mutta... Kumminkin enemmän protectionia antaa. Okei. Yhtää vaan, että onkohan niinku noikamat päämpi kuin toi pionssi vai ei. Jos me ostetaan nyt vaikka nää housut. Laitetaan ne. Okei, ne on huonommat. Joo. Okei, niin mä ajattelinkin. Ei se mitään. Voinko mä myydä näitä takas? Do you want them back? No, okei, joo. Ois kiva, jos vois myyä jollekin näistä jollekin jotain. Ja täällä... Onpas nähnyt vihaisia täällä. Trade. Onko vaihtaa teillekään? En voi. Aikamoisia, kun en voi vaihtaa kamaa teidän kanssa. Itse meni muuten paljon ajoveita äsken. Vois ostaa vähän lisää. Näin. Joo. Mitä kuesta meillä oli vielä sitten sen jälkeen? Raider Camps. Raider Camps over in Arenoi. Okei. Ei tää on vaan niinku tämmönen pitkän katon, koska jos mä en voi easy modella, mulla on aika kaksi vaan. Ja sit mulla on 6 mediumia ja 2 high, niin toi tulee niinku ole koko tämän ajan, kun en pelata tätä mappi toi questi päällä, mutta voit kupan. Puhdan vähän tämän makettopöö, elikkä siis makettopöö oli vissiin kai tuolla päin. Joten mennään käymään siellä. Pitää vaan vähän syödä, eikö? Olisikin jos olisi vähän jotain pahempaa hyvää kuin nää. No nää seunat on kyllä ihan hyviä, mutta tota... Silti olisi ihan kiva, jos tulisi vähän pahempaa ruokaa, mutta you know. Aina ei voi voittaa. Mikä nyt always win. Nyt on kysymys, että onko toisen maketobe vai ei. Is that the maketobe? Or no? Or like, what the fuck? Bandit? Ei, bandit. Mä ammun sut. Syö päähän. Noniin, sinne meni bändit. Ei! Mä en halunnut heittää Shrikni vielä. Noniin. Onko tämä maketopee? Tää vissiin on se Fort Kupa, koska tää on noit endermaneja noin paljon. Jep, okei okay, joo. No, endermanit. You want to die? Because I will die.
I will die? Hetkonen, eihän mä nyt aio kuolla. Haluatteko te kuolla? Koska minä aion kuolla. En ois joku kulttiliideri. Mä en oo kulttiliideri. Mä en oo kultin johtaja. Nyt mä vaan sniputan teitä täältä. Tää on niinku tää easy mode. Tähtää vaan noihin ja vaan ampuu. Ei niinku sen vaikeammaks oo tehty tätä. Joka on hyvä. Aina vaan, jos mä oikeesti osuisin näihin, se ois ihan kiva silleen, mut... You know, kyllä välillä voi vaan joku ei osua. Välillä vaan on silleen ei. En mä halua osua teihin, te ette halua osua muhun. Noniin. Aja. Hei, niin se suikein taas. Pitää olla vaivaisin, mutta suikenin kanssa oikeesti. Ei lisää. Goddamn. Ei, suiken! Noniin. Taisin menettääkin sen, mutta ei siinä silleen mitään. Mä vaan ammun teet tälleen. Koska kiinnostus. Nyt se kuulosti toi ääni. Mielenkiintoista. Niin kuin tässä on damake ääni ei kuulu. Joka on mielenkiintoista myöskin. Okei. Okay. Kuolema ääntä kuuluu, mutta damake ääntä ei. On se jotain. Hui. Äläpä sinä endemä nyt sinä mitään tee. Sä kuolet nyt. Oho, tuossa on tuonne endpoitali. Aikamoinen. No niin, siinä on se lettöi, mikä me piti hankkikin kai. Ei pitänytkin. Joo, voit kupa. Joo, eli Andrew oli meidän takas sille. Hey, you know, I got the message for you. From the voit kupa. Mutta... Eli onnekin... Tuolla on vissiin Maketovö. Eikö ei tuolla joku puu. Okei, no. Siinä luki vaan, että Maketovöin ja Woodoin välissä on tuo. Elikkä siis pelitys Maketovöin pitäisi olla vähän vielä tonne päin. Mut tota... Ei sikkaa vielä mitään väliä ole, kun mä kumminkaan sitä tähän hetkeen tekemässä esiin. Niin, no, tai sinne on menossa vielä tähän hetkellä. Niin, eikä sitä nyt niin saa väliä ole muutenkaan. No niin. Nyt, Andrew, I'm coming. Vitte messake. En töydette. Okei. Okay. Onko tää nyt se Andrew? Where are you at, bro? Okei, tos meni sen ohi. Hyvä, noin. Alette, it's hard to translate. The Lord Eliah. The plan to rule over Arenoe and wanted to start with Woodoe. You should speak with the hiking Siegfried in Saimoe. Okei. Okay. Hiking Siegfried. Okei. Okay. No siinä menee sitten selväksi, missäs tämä... Inform Siegfried about the Enderman. He's the Jarl of Saimoe. Medium pone quest. Location Saimoe, Arenoe's capital city. Okei. Okay. Ei se olisi kai tää iso kaupunki tässä täällä. Tämä. Olisiko vaan. Mutta mä oon nyt silleen, että aitaan tänne mappiin tämmönen waypointti Woodoe. Et mä tiedän kaikki nää kaupungit teillä tästä ulkoa, että mitkä nämä paikat niin oikein on. Laitaanko tommonen, ei noin uskee, joku tommonen vähän vaaleampi uskee vai? Toi on vähän hyvä. Voinko mä laittaa kaupunki näin? Okei. Okay. No niin. Woodoe. Nyt mulla on Woodoe täällä mun mapissa. Ja sitten voin joskus katsoa kaettavaa sille, okei, tossa on Woodoe, ja sille you know. Ajetaan tohon, että New Waypoint antaa siihen Fort Kupa. Laitetaan siihen joku semmonen... Joku vaikka toi. Ja laitetaan siihen... Vaikka taas toi. Näin. Mikäkään toi paikka tuollakin on? Mikäkään tää paikka on? Se nähdään sitten vähän myöhemmin, kyllä. Mutta nyt me mennään visika tänne sitten. Ei olekaan muuten pitkä matka tossa vielä kuvassa tonne noin. Onneksi. Mutta joo, no mennään aiktaan. Onks meillä vielä joku... Meillä ei mitään kuestia enää. Ei oo. Okei. Okay. No mennään vaan sit sinne. Päästään tokassa jaksossa jo pääkaupunkiin. Miten tämä on mahdollista? Se vain on.
Se vain on. Luottakaa muhun. Ei tää ei sitten kumminkaan mikään hieven iso worldi. Mutta tää kumminkin on niinku paljon kuestejakkeen. Jos katsoo tää tälleen näin, niin kyllä on pitkä matka siis joka puolelle, mutta jos niinku, niinku tämmönenkin matka on vaan niinku noin lyhyt, niin ei tää hieven iso mappi kumminkaan loppujen lopuksi oo. Mutta ei mitään, me ei sen tarvikaan mikään hieven iso mappi. Kuhan tää on kiva, me on hauska tän kanssa. Aika hyvin. Oho, mitä noin jo? Tiger. Oh no. Joku niin... mä tein äsken tälleen. Koska Vyncraftissa on kanssa näitä taikereita. Niin mä yritin vetää loitsua niin, koska mä oon make Vyncraftissa, niin... You know, se on se syy. Että miksi näin tapahtui. Itkenä on muuten isoi tässä. Jesus Christ. Why you so big tigers? Kuole, no niin. Steak. Sain steikkiä. Ei muuten ollenkaan huono. Nyt alkaa tulee vissiin, onks tää nyt alkaa, nyt on yö. No, mennään sitten tänne päin. Tuollahan se pääkaupunkin näkyis. Miks mä tänne lakipiikkejä taas näin paljon yhtäkkiä? Ei, nyt. Why do you do this to me? I made my mistakes. Mä saan copyrightin nyt, koska mä laulan tää laulaa nyt oikeesti, missä saan vaan laki. Niin. Nyt jos ei tulisi lakia, niin kuin äsken. Kaikki on hyvin. Näköjään pitää aina vaan estoittaa mine, you know. Sitten se pitää toimittaa sen kunnon. Kans vaan. Dax. Tässä voi sai mois nää unlockat. Noniin, usu. Ah, sit heidän taas hevosia. Joo, okei. Okay. Mä muuten saisin hevosen, jos mä haluaisin. Mä voisin käydä treidaan nämä kaikki 64 iron coinia. Siis yhden kuuta coinin saisin hevosen. Olis mut olla ihan hyvä idea. Hello, do you want to enter Simon? Yes. Nonni. Me ollaan nyt täällä. Arnold the Town Giant. Okei, okay, hyvä. No mut hei, pitäisikö meidän jättää tää paikka seuraavaan jaksoon? Kiskottaa videon, jos tykkäsitte. Muistakaa tykätä, kommentoida, supata. Ja ensi jaksossa sitten tutkitaan tää paikka, mennään puhumaan sille hikingille ja hankitaan hevonen. Mut joo, mä tapoin. Opetan nyt. Hei hei!